Hanno, palataan vielä lauantain Kouvolan tunnelmiin. Se oli joukkueelta äärimmäisen napakka esitys siihenkin nähden, kun oli tiedossa vastustajan painetun tilanne, niin miten summaisit ton matsi? Joo, ihan kokonaisuudessaan hyvä peli meiltä, että saatiin ehjä 60 minuuttinen ja oltiin tehokkaita ja pelattiin muutenkin todella jämäkkä vieraspeli. Runkosarjan toinen kolmannes tuli samalla viikonloppuna päätökseen ja tämä jakso oli selkeästi joukkueelta edellistä tasaisempi, niin miten vetäisit yhteen kautta toistaiseksi? No, hyvillä raiteilla ollaan tällä hetkellä ja oikeaan suuntaan menossa, että ei saa tuudittautua tähän tilanteeseen, vaan pitää koko ajan muistaa kehittää peliä ja tässä on vielä paljon kautta jäljellä ja muistaa koko ajan harjoitella hyvin ja olla valmiita, kun pelipäivä tulee. Niin, sarjasijoitus on tällä hetkellä neljässä joukkojen kuntopuntareiden kärjessä, niin onko tämä kova tulosvire tullut joukkueelle millä tapaa yllätyksen? Ei se kyllä yllätyksenä ole tullut ainakaan, mitä tässä on, ollut ja harjoiteltu, niin hyvä tekeminen on ollut päällä ja se tulosvire tulee sitä kautta, kun tehdään asioita hyvin, niin ei se yllätys ole ollut. Oikeastaan kaikki pelin osa-alueet on tällä hetkellä hyvällä mallilla. Onko nimenomaan se sitoutuneisuus ja hyvä joukkueharmonia tämän joukkueen kantavat kulmakivet? No kyllä ne niitä on ja just sellainen tasaisuus, niin kuin sanoit, ja se, että neljällä kentällä pystytään tasaisesti vetämään ja kaikki pystyy tuottaa tuonne jäälle jotain ja se on ollut hyvä meidän vahvuus. No tästä tulee toista viikkoa putkea monen päivän tauko pelien välillä, niin millä keinolla pidetään huoli siitä, että paras pelitatsi pääsisi katoamaan tässä pelien välillä? Hyvällä harjoittelulla tietysti, että kovaa harjoitellaan ja kamppaillaan siellä ja luistellaan ja sitten aina kun pelipäivä tulee, niin ollaan valmiita, että ei se sen kummallisempaa. Teillä oli eilen vähän erilainen päivä, kerro vähän mitä oli ohjelmassa. Eilen tosiaan vähän kontrollitestejä oli Pajulahdessa ja katsottiin vähän, että missä kunnossa miehiä on, että ei ollut turha rankka päivä, mutta ihan hyvää tietoa saadaan sieltä, että mihin suuntaan ollaan myös fysiikan puolella menossa. Perjantaina täällä iskulla edessä melkoinen herkkupala, kun Sari Kakkonen TPS tulee kyllä. Mitä ajattelet tästä haasteesta? Oikein hieno haaste, että TPS on koko kauden ollut siellä kärjessä ja hienoa, että päästään kotikaukalla iskemään TPS vastaan ja yritetään pitää meidän erittäin hyvä vire päällä. Kiitos. Kiitos.